Moikka vaan kaikille YouTube. Nyt tää on mun ensimmäinen Krovi-video, joten mä haluaisin, että tää sais 3 tykkäystä. Mä tiedän, että se on hirveän vähän, mutta se on ihan mahtavaa, jos mä saisin sen, koska tää on mun ensimmäinen Krovi-video. Ja moi siitä Hillalle. Moi. Ja tää kanava ei ole yksityinen. Ja edellinen kanava, edellinen video, se 2 sekunnin video, silloin jo 39 näyttökertaa ja 3 tykkäystä. Se on ihan mahtavaa. Vaikka se on vähän outoa, kun se kestää 2 sekuntia, vai mitä Hilla? Niin, sitä ei voi oikein, me ei voida kertoa sitä. Mut voitte mennä kattoo sitten. Mä kokeilin, että toimiiko se, niin mä laitoin sinne jonkun huitsin nimen. Voitte käydä katsomassa. Saanko mä nyt ne addit, jotka sä poistit? Joo, mun kanavan nimi on Temikkoe06. Tai siis Temikkoe väli 06. Tuut sä respawn. Joo. Mä oon Worldlogin luona. Oi että, kun tässä kestää 3 päivää. Mä just latasin ton Mobicen ja nyt jos te haluatte kuvata videoita, ladatkaa Mobicen ja sitten menkää YouTubeen, panakaa sitä omaa juttua siitä, kun siinä on teidän kuva, siinä alapuolella on se nuoli, niin painakaa, tai siinä vieressä tai missä onkaan, niin painakaa siitä nuolesta, sit siinä on oma kanava ja sinne voi laittaa vaikka kaikki tilaukset näkyville vai haluatko pitää yksityisinä. Mä pidän ainakin yksityisinä. Paitsi tilaukset on ihan julkisia. Me ollaan tässä peiton alla. Tai kun me ollaan just niinku herätty eikä me olla jaksettu laittaa vaatteita päälle. Onko sulla yhtään siementä? Joo, niitä siinä Siemenet! 13. Droppaa. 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 Vai bännäänkö? Et sä voi. 13. Hieno määrä. Tykkään. 13 muuten epäonnen luku. Arvaappa mitä sitten. Mitä? Punaisia palikoita, hakkaa. Tai älä vielä. Punaisia palikoita. Älä joo laita. Punaisia palikoita. Punaisia palikoita. No niin. Me ollaan tekemässä tätä mun maata. Tossa näkyy alapuolella toi nimi. Suomi Free-apu. Voitte tulla tänne. Mä pidän joskus täällä. Mä pelaan aika usein. Täällä on mä voin pitää, jos tänne tulee tarpeeksi porukkaa. Niin mä voin pitää giveawayn ja pieni määrä giveawayhin on mulla 3 kipaletta ihmisiä. Oot sä siellä päässä asti? Joo, ja mun pitää tulla sinne laittaa 14. Ok. Koska täällä on ihan reuna. Hei! Okei, nyt mä tiedän mitä pitää tehdä. Käsit vai hakataan näitä? Oota. Kumpi puoli on sun? Eli sä halus noin laatat. Niin. Tää Riivo on ihan kiva kaveri. Mä tradetaan sille siipiä. Yksi mure. Kenkulit. Joku tuli. Et sä niitä tartte. Seuraan sitä. Tarvit pöksyt. Toi ratsastaa tolla. Moi. Vaan. No sano taas. Onkohan toi tuttu kaveri? No. Hei
Hetkinen. Niin, noin melkein VL. Mä laitan 2 piikkiä. Aletaanko me nyt hakkaa näitä punaisia palikoita? Ei vielä. Milloin? Nytten. Nyt jos ei koskaan. Yes. Se haluu mun hatun. No, mä en tee sillä kyllä mitään. Yes. Onks hyvä? Mä sain vähän laattoja. Mukavasti. Ei. Okei, aletaanko me nyt hakkaa, Mikko? Mä kuvaan. Noita ei tää tykkää, kun ne pääsee siihen meidän videoon. Lel. Se näyttää ihan taas vaihtuu. Mä haluaisin Mikko niin jo aloittaa sen mun sortsikaupan tekemistä. Aha. Mitä toi tarkoittaa toi LEL? Lel. Tarkoittaa siltä lollia. Mun tradetis siipii noit platformit, kun se antoi mulle hatun takas. Sopii mulle. Se sopii mulle. Aletaan jo hakkaamaan! Toi antaa mulle vaan kamaa, mieti. Mieti, mä kuvaan, niin se alkaa antaa mulle vaan kamaa. Älä töni! No kun mä haluan, nyt me aletaan jo rikkoa näitä. Ihan kohta, jos sä nyt mua takaisinpäin. Kiitos, nyt ei enempää. Mihin? Mä laitan sut ensin sille paikalle. Mitä se nyt haluaa antaa mulle? Ois kiva tietää. VL on Sometin. Mikä on Sometin? Eikä se on toi mun koru. Missy Hive. Hive. Miksi mä voin aloittaa jo hakkaa näitä punaisia? Onko se ihan siinä päässä? Oota. No nyt mä en jaksa sun touhuja. Toi hankkii vaan kamaa ja tulee antaa ne mulle. Hetkinen, väistää. Hyppää ylös, hyppää alas. Hyppää hyvin korkealle. Ai! Väistä nyt! Laittakaa kommentteihin. Haluatteko donaa? Se jätkä. Mä kuvaan, jotenka mua ei tuu kukaan häiritsemään. Onks tää oikea nimi? Mä en edes välitä. Oli se. Se oli se oikea tyyppi, joka alkoi töimään mua. Joten Hilla, haluat sä puolet näistä palikoista? Mä annan sulle 5-5. Noin. Aletaanko lopettelemaan tää video? Tuu tänne hakkaan. Ai, koska se aika on. No, 5,5 minuuttia. Mä laitan ne takkas. Hei, Mitä? hauta mua hakkaan. Noin, päästään vähän nopeammalla. Autat sä mua? Sulle ei alkaa niin paljon kuin mulla. No niin, nyt niitä siitä. Hei,
Hei, mä pullaan noin kaverukset tänne. Noin. Tänne Dinomia tuli. Tässä on tää Normi. Miksi tässä ei oo täällä ei oo palikoita? Näistä. Mä laitan polikot Riko. No koska toi yksi tyyppi tulee tohon koko ajan. Et se niinku sais. Bännätäänkö se? Joo. Bännissä. Se häippäsi. Hyvä. Mulla loppu punaiset palikat. Paliket. Tuu hakee. Tuo sanoi, että haluun add. Mä sanoin, et saa. Moi hyvä. Mikko, meidän pitää mennä eka sellaisen koppiin, että mä voin antaa sulle näitä palikoita. Älä nyt jaksaa. Vännäänkö mä ton? Varsinkin kikka. No niin, Riko, auta nopeasti. Päästään karkuun siltä tyypiltä. Nyt tulee. No. Vännätään se. Saiko se? Älä hakkaa! Moikka!